Moikka! Tuntuuko sinusta koskaan, että nämä älylaitteet kuuntelee? No mulla on ainakin ollut todella monta kertaa semmoinen fiilis, niin päätin, että lähden ihan tämmöisen reaalimaailman testin tekemään ja selvittää, että onko jutussa mitään perää. Katsotaan miten kävi. No niin, eli tosiaan olen kiinnittänyt siihen huomioon, että monta kertaa somessa ja nettisivuilla, ihan uutissivustoilla, kaikkialla, niin tulee semmoisia mainoksia näkyviin, joita mun mielestä siellä ei pitäisi näkyä. Eli en muista ainakaan, että olisin koskaan itse etsinyt kyseisiä tuotteita. Ja monta kertaa on käynyt silleen, että kun on puhunut jostain asiasta, niin yhtäkkiä onkin törmännyt mainokseen, jossa juurikin kyseistä tuotetta sitten mainostetaan. Ja tästä muutama viikko sitten niin joku taho jossain maassa, nyt en valitettavasti muista artikkelia, oli tutkinut ja olivat vähän sitä mieltä, että jutussa saattaa olla perää. No mä ajattelin, että lähdenpä ihan piruttain itsekin testaan tätä juttua ja sain vaimon houkuteltua tähän juttuun mukaan ja lähdettiin sillä idealla liikkeelle, että valitaan muutamia tuotteita, joita oikeasti ei nyt olla hankkimassa ja joita ei varmasti ole mistään googletettu. No tämä meidän koti on varmasti aika tyypillinen suomalaiskoti, että meillä nyt ei mitään ihan älytöntä määrää ole high-techia. Että jonkin verran löytyy Android-puhelimia, tabletteja, muutama äly-TV ja Alexan avustaja, tämmöinen älykaiutin. Se tietysti kuuntelee ihan tehtävänsäkin puolesta, mutta ei ole rakennettu niin sanottua älykotia. Ja siinä kun lähdettiin miettimään näitä tuotteita, niin satuin huomaamaan laatikossa vaan tämmöisen sähkövatkaimen. Ja päätettiin vaimon kanssa, että nyt aletaan puhumaan säännöllisesti, että tarvittaisiin uusi sähkövatkain. Ja ei mitään rimpulaa, vaan hyvä laite, mikä kestää sitten pitkään. Ja aika nopeasti siihen rinnalle kehitettiin sitten toiseksi tuotteeksi pelastusliivit. Satuin näkemään kaverilla semmoiset, jossa on taskut, niin nimenomaan alettiin puhumaan taskullisista pelastusliiveistä. Ja kolmas juttu sitten, mikä välähti mieleen, niin alettiin halkomakoneesta puhumaan. Että tuossa on taas keväällä niin on puitten halkomista tiedossa, niin jotenkin tuli vaan mieleen, että halkomakone olisi hauska juttu ottaa tähän listalle mukaan. Ja testihän meni nyt silleen, että se on reilu pari viikkoa mennyt ja ollaan yritetty muistaa aktiivisesti ja kotona aina jutella, että muistitko googlettaa sähkövatkainta, muistitko katsoa netistä sitä halkomakonetta tähän malliin. Ja puhelimet on yleensä ollut pöydällä taskussa, telkkari on ollut päällä, välillä puhelin on ollut aktiivisena. Eli ihan niin kuin normielämässä käytettäisiin näitä laitteita. Ja no, tässä on nyt reilu 2 viikkoa mennyt, niin arvatkaa miten kävi. Joo, ei sitten yhtään ainutta mainosta ei näistä tuotteista tullut. Ei yhtään ainutta. Ja ei ole somessa, missään somekanavassa mitä seuraan, ei ole pöllähtänyt näitä vastaan. Ei ole missään perusinternetsivuilla, mitä tulee uutisia seurattua ja joitain harrastelijasivustoja ei ole tullut vastaan. Ja no, mä olin itse oikeastaan vähän yllättynytkin, että kyllä mä tavallaan mietin, että siinä jutussa olisi jotain perää. Mutta sitten kun
järki sanoo, niin mikä tässä on taustalla, niin totuushan on se, että Suomessa ja Euroopassa henkilön tämmöinen tietoturva on todella korkealla tasolla. Että jos joku näistä isoista pelureista oikeasti kärähtäisi siitä, että ne kuuntelee ilman meidän lupaa meidän puhelimia, niin kyllä siitä semmoinen paskamyrsky nousisi, että business olisi uhattuna. Eli mä uskon tähän, että se tietoturvan vahvuus on siinä aika vahva. Tietysti näistä Apple Storesta tai Google Play-kaupasta saattaa löytyä jotain yksittäisiä haitallisia sovelluksia, jotka kuuntelee, mutta itse toi järjestelmät niin ei varmasti sitä tee. Ja kyllähän se totuus varmasti on, että kun on törmännyt niihin mainoksiin, niin jossain vaiheessa on itse käynyt katsomassa taikka samasta IP-osoitteesta, eli käytännössä samasta kotitaloudesta on käyty jotain etsimässä, niin yllättäen sitten saattaa samoja mainoksia näkyä muillekin perheenjäsenille. Eli ei siinä varmasti taustalla mitään muuta ole. Ja sitten tietysti nämä tuotteet tähän testiin, niin koitin valita semmoset, joita oikeasti en ole googlettanut, ja ne ovat sellaisia tuotteita, joita ei kaikki ole joka päivä hankkimassa. Et jos mä olisin valinnut siihen listalle jonkun tietyn kännykän taikka television, niin se on ihan varma, että mä olisin törmännyt niihin mainoksiin, mutta sehän johtuisi ihan puhtaasti siitä, että näitä kyseisiä tuotteita mainostetaan muutenkin ihan jatkuvasti. Testihän nyt ei ollut mikään superhuipputieteellinen, mutta kyllä itselle ainakin tuli pikkusen semmoinen luottavaisempi mieli, että ei nuo laitteet kuuntele, jos et sä itse niin halua. Että kyllä niihin voi aika hyvin luottaa. Toivottavasti tästä testistä oli jotain hyötyä sinullekin ja oma mielen rauha ehkä hieman vahvistui. Tietysti olisi ihan kiva kuulla teidän omia kokemuksia. Et pistäkää vaikka viestejä alle, jos olette törmännyt tilanteisiin, jossa olette ihan varmoja, että taustalla on jonkin sortin salakuuntelua. Ja joo, eipä muuta kuin kiitos videon katselusta ja pistä kanava tilaukseen, jos et ole sitä vielä tilannut, ja moi taas!